Näköjään itse tiedonanto saa kiitosta, joten kyse on kaiveluprosessista. Irtisanoutuminen, anteeksipyyntö, rasismin vastainen julistus, tiedonanto toimenpiteistä — mikään ei ole riittänyt. Eräs vihreiden edustaja, te olette kirjoittaneet, että ainut syy muuttaa metsään on insesti ja se, ettei vaimo kuule, kun huutaa apua. Eräs SDP:n edustaja puolestaan oli kuvissa natsiheilausbileissä sekä poseeraamassa natsiviittauksen vieressä. Puoluesihteeriksi valitsitte henkilön, joka oli hakannut kissaemon kuoliaksi ja sen jälkeen polttanut sen nuotiossa. Edellisenä iltana sama kaveriporukka oli tappanut sen 8 pentua. Toinen SDP:n edustaja puolestaan solvasi juutalaisia ja meitä homoja, mutta eteenpäin mentiin ilman sanktioita. Haluan kysyä vihervasemmistolta, onko jokaisella oikeus saada vanhat asiat anteeksi vai vain joillakin?